Mä vedin sen! Äijä! Mitä? Äijä, mä vedin sen! Toi on hullu, tää on hullu. Äijä, mä vedin sen! Päivässä! Niin, Nyt päivä. katsotaan, Tähän meni vähän... Päivä. 1601 oli vanhoja, eli 533? Jotain Paljon se oli se vanha? Jotain 500. Siis vanha oli 1601. Ja tässä 127. Mä vedin sen vittu alle 1000. Mutta siis total attemptit on yli 2000, eli 2500 about. Kun se mä... Äijä,